Olen nähnyt kaiken alkavan. Nähnyt värien syttyvän. Tässä nyt tulevat ensimmäiset 10 uutiset. Hyvää iltaa. Olen nähnyt asioita ensimmäistä kertaa. Paikka ja vaarallinen. Mika tulee maailmanmestari. Mika on maailmanmestari. Loistavaa työtä. Voisin väittää, että olen nähnyt kaiken, mutta se ei olisi totta. Vuorossa 7 uutiset, hyvää iltaa. Ei huono. Joskus pitää katsoa taaksepäin, jotta näkee tien eteenpäin. You know, I'd never have to worry about my hair or Me having to go to the kaikki bathroom. kerromme tarinoita. And then, when I'm at my lowest point, some guy would chase me down the street, pour his heart out, and we'd kiss. The bedroom, quickly. Nice. Jotkut niistä ovat hauskoja, toiset surullisia, It's a beautiful story, don't you think? mutta jokainen tarina on kertomisen arvoinen. So your story doesn't have to end perfect to you. The story's yours now. The end. Kausi huipentuu. 8 parasta tennistähteä kohtaavat. Lontoon ATP-mestaruusturnaus 4-11 marraskuuta. MTV Sport-kanavilla. Hello, ladies. My name is Stuart. With me, my best mate Wade. Right there. Hi, Wayne. Wade. Wade, Yeah. yeah, as in Roe versus Wade. It's a famous case about a woman's right to You terminate know her what it fetus. is? No need to bring up abortion until we need to. Hello ladies, maanantaisin 10:30 C More Series-kanavalla. Maailman parasta jalkapalloa. Tunnetta peliin tarjoaa Veikkauksen urheilupelit. Siellä Martin Jolle ja David Moyes kättelemässä. Pulamin coachin tarina on tosiaan monen